Mielestäni on hieno perinne, että me muistamme rakkaitamme pyhäinpäivänä. Tietenkin hautausmaalla käydään myöskin muuten, ja ajatuksissahan ne rakkaat aina ovat. Omat vanhempani nukkuvat tuolla Mäntsälän kirkon kupeessa, ja aviomieheni on täällä Kirkkonummen hautausmaalla. Minä toivon, että minun omilla rakkaillani on rauhaisaa täällä, ja haluankin sytyttää uuden kynttilän miehelleni ja samalla ajattelen kaikkia muita rakkaita ystäviä, joita on paljon uinahtaneita jo pois.